No, minne sä vietät? Muiden pervojen sekaan juhlimaan. Mikähän tosta narusta roikkuu? Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Mitä helvettiä? Voi helvetti! Laitela. Ismo Laitela. Mitä helvetti? Perkele! Kuulemi. Hemmetin Roope Ankka. Mitä? Oho! Hei, hei! No niin! Musta mies! Ei lata, nyt noin! Siitä sait. Mitäs meet väkisin tunkemaan? Mun avaimilla. Multa karkasi... Musta mies! Voi olla tosissas. Tuolla se nyt menee. Hei, eiks me voitais jatkaa näitä jorinoita keskiviikkona? On ihan pakko saada kiinni toi... Musta mies! Pyörä on ilmoitettu varastetuksi. Niin varmaan, joo. Poliisipiirissä sitä kutsutaan varkaudeksi. Niin. Ja mene sinä aikaskuluksi vaikka hinkkaamaan noita lehtihyllyjä. Muiden pervojen sekaan juhlimaan. Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Mä laitoin sen luumukiisseliä siitä ilmapallosta, koska mä halusin yllättää Taneli! Ja sitten ilmapallo karkas. Ja mä lähdin perään. Mitä muuta te haluatte tietää? Sen verran sanon vaan, että vaarallisen paljon alat kuulostaa äidiltäs. Homo. Sanonut sen teille jo 93 600 kertaa. Ymmärrättekö te ollenkaan, miten vakavista asioista on kysymys? Kypärät ajoneuvon lavaton haltuun. Sinä turpa kiinni nyt! Vaan lainasin. Me voidaan soittaa Mirolle ja kysyä siltä. Sitä paitsi, mä itse olen keskiviikkona Mirolle. Eikä se nyt mikään rikos ole, jos sitä lainaa kriisitilanteessa. Tuletko sinä minulle vaimoksi? Arvaa! Ole hyvä ja mene makuuhuoneeseen. Vankilaan! Vai? Voi perhana sun kanssas! Mä oon menettänyt kaiken. Ihan kaiken. Sinne meni!